sen päätöskohde, samoin se neljäs kohde, Duon toinen osa lähtöä Troikka-ryhmä, olemme verisille 2100 metriä, poissa 6, Pesco Velvet ja 9, Leon Coher, numero 7, Dream of Celebrity, ohjastaa Olli Koivunen. Lop niin, toto, seksti fyrän se sista avdelin, toto fyrän fjärde dagens Duon rauk Troikka loppet, struk nummer 6, ok niin, ok nummer 7, saav Olli Koivunen. Starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään, tasainen kiihdytys, yksi over from match, sisaralta hyvin liikkeelle, serinalta laukkaa, kaksi Daddy Boy, kolme Global Spell Bound johtava rinnalle, kyselemään kärkipaikkaa vahvasti, ja vasio myös 8 Muscle Man tulee toisena toista rataa pitkin, kun 4 Flash Bruce hakee paikan johtavan takaa, sinne kuitenkin puikkaa 3 Global Spellbound, näin 4 Flash Bruce kolmas sisällä sen rinnalla, 8 Muscle Man toista rataa ensimmäisenä, 5 Löplyksteen toisessa ulkona, 2 Daddy Boy on ravilla ja 4 sisällä, 10 Cavalier Porte toista rataa kolmantena, takasuoraan mennään ja avauspuolikas aikaan 13,0 over front match jatkaa kärjessä. 14 rataa pitkin 11 Krampus sisärataa, 15 Fontaine Brotte ja 7 Dream of Celebrity taivaltaa. Viimeisenä eli 15 rataa pitkin ollaan takakaarteissa. Nusa 1300 metriä tuota 64 päätöksessä on matkaa maaliin ja yksi over fun match jatkaa kärkipaikalla. Rinnallaan 8 Muscle Man, 3 Global Spellbound johtavan takana, 5 Löplyksteen toisessa ulkona. 4 Flash Bruce sisärataa kolmantena, etusuoraa tullaan ja 1000 metrin väliajaksi over fun matchin tahtiin 15-5, 17-5 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 10 Cavalier Brode kolmas ulkona, 4 pari 2 Daddy Boy, 11 Krampus, 12 Fontaine Brode, 7 Dream of Celebrity tulevat porukan hänillä rinta rinnan. Kun talikaarteista on runsaat 800 metriä matkaa maaliin, yksi overfront match jatkaa kärjessä, 3 Global Spellbound seuraa tämän rinnalla, 8 Muscle Man, ja nyt kolmannesta ulkoa iskee kirin 10 Cavalier Brode, saa kirissä peränsä numeron 11 Krampus ja 7 Dream of Celebrity. Viimeistä kertaa mennään takaisin suoraan ja yksi overfront match jatkaa kärkipaikalla, sen nimiin kolmannen puolikkaan väliajaksi saadaan 16,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille, 8 Muscle Man on edelleen johtavan rinnalla, 3 Global Spellbound johtavan takana vailla kiritila, samoin toisessa ulkona 5 Löplyksteen, sillä 3x10 Cavalier Brode kannolla on 11 Krampus, jota seuraa 7 Dream of Celebrity. 300 metriä matkaa maaliin, yksi over fun match jatkaa kärjessä, 8 Muscle Man on sitkeä rinnalla, kolmatta tulee edelleen vahvasti 10 Cavalier Brode, laukka numerolla 11 Krampus ja loppusuoraa tullaan. Yksi over fun match on kärjessä, mutta ulkoa jyrää 10 Cavalier Brode ja jyrää kärkeen, kun 100 metriä matkaa maaliin karkaa saman tien. Muilta on selkeästi ykkösenä, yksi over fun match on sitkeä ja on kakkosena, kolmannesta on tiukkaa, ykkönen on 10 Cavalier Brode. Viimeiset 500 metriä aikaan 14.0, siis Vemundermeter Fjurton 0. Lähdön 9 voittajaksi vahvistetaan numero 10 Cavalier Brode, 15.2 voittoaika. Come on.
Jaha, Juho on vaatimaton mies ja huitelee, että ei muuta kuin kamera kohti Santoa, mutta ei siinä mitään. Hyvinhän säkin ajelit ja ajelit viimeksikin. Millä mielin viime startin pohjilta otitte nämä ohjat? No hyvillä mielin, että hevonen kyllä jätti viimeksi tästä oikein kivan kuvan. Ja lähtöasetelmat vielä muuttui päivällä suosiollisemmin, kun oltiin sitten suoraan toisella raalla. Ja tavallaan asetelmat oli meille ihan kivat. Toisaalta kyllähän siinä joutuu aika monta metriä kirimään siellä kolmannella radalla, kerran niistä tuntemuksista. No kyllä oli koko ajan hyvät tuntemukset, että hevonen oli tosi hyvän tuntunut siinä kolmatta rataa kierrellessä, mutta en halunnut tuo kovempaa ajaa kirjettä, sillä kuitenkin meidän takanakin oli vielä semmoisia vastustajia, millä oli kaikki ruuti säästynyt alussa ja mitä piin niin kuin sillä varten otettavina. Entäpä loppusuora, kuinka helppoa se oli? No kyllä hevonen irtosi tosi helppoon tyyliin sitten lopulta, että justiin Juholle vinkkasi, että laputkin käänsin, mutta en tiedä, että käänsikö turhaanen, mutta se saattoi olla semmoista hätävarjun liiottelua. Mutta voitto tuli ihan tärkeintä, onnittelut. Kiitti. Keskiviikkoillan viimeisen lähdön 9 voittaja on numero 10 Cavalier Brudde. Brudda International on Cavalier Brudden kasvattaja. Stalador Vantaalta omistaa. Juho Ihamuotila valmentaa ja Santtu Raitala ohjasti voiton. 15.2 ajalla tuli komea voitto. Lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa Vermosta Irmeli Hakkarainen.